se oli Heitfeld, joka osui jonkun kanssa yhteen ja menee rajusti pihalle. Kyllä. Ja kuka siinä on tämä toinen? Se on... Se on. Ai aikua pahassa kunnossa nyt. Sato. Taitaa olla Takuma Sato ja romua on ympärillä ja Nick Heitfeld, Takuma Sato, toivottavasti molemmat tulevat nyt vahingoittumattomana ulos autostaan. Mitähän se Sato on? Kummakahan virhe taas on ollut, että Heitfeldillä on erittäin hyvä kisa 15 paikalta. Sato kierroksella jääneenä jo. Mitä on sitten käynyt tossa? Nick Heitfeld on satuttanut jalkansa, kyllä. Heitfeld ja näin, kyllä, jälleen. Sitten ei muuta kuin jatketaan tätä samaa hommaa. Safety car tulee jälleen ja jälleen ollaan McLarenilla valmiina. Tässä nähdään, katsotaan. Tässä se? Ehkä se tulee tuolta vähän niinku puskan takaa. Jaa, Heitfeld lähtee niinku auto ikään kuin lapasesta. Hän kyllä, menee, oi. Siinä ei ole kyllä ollut mitään vikaa Satolla. Heitfeldillä on ollut joku tekninen ongelma luultavasti siinä ja siinä ei kyllä siinä... Sato pystynyt yhtään mitään tekemään. Että... Ja siinä meni Sato ja siinä jarrutuksessa Heitfeldillä lähtee auto, auto hanskasta on... ja hirveetä kyytiä ja aivan sitä Montoyan edestä. Joo, joko siinä hävisi jarrut tai tota, jotain teknistä tapahtui takapäässä ja kaikki lukko. Onneksi ei Satolle tapahtunut mitään, se oli kyllä tota... Toden totta. Heitfeld vähän satutti siinä, mutta taistelu pistesijasta jatkuu. Hieman ikävällä tavalla, mutta tämä kuuluu lajin luonteeseen. Siellä on Takuma Sato, kyllä hän satutti. Sato on, niin kovaa tuli Heitfeld suoraan tuohon kylkeen, että Takuma Sato on loukannut itsensä. Ja siellä niin kuin näkyy, niin auto oli kyllä Sid Watkins, sarjan kiertävä, todella todella taitava lääkäri kumppaneineen Takuma Saton auton ympärillä. Ja niin kuin näkyy, Heitfeldin Sauber on täysin romuna. Kova on ollut isku. Tässä tämä vielä tulee, tekee oikein pahaa katsoa. Kyllä. Siellä on nyt vasemmalla tuo keltainen auto, siis se on Takuma Saton. Hän kääntää aivan Heitfeldin tietämättä. Heitfeldin vielä pahasti tuosta noin kumpareen yli, niin se auto on ilmassa. Että se on oi. Toivottavasti ei osunut päähän muuten. Se nyt meni niin pahasti tuosta yli. Toivottavasti ei osunut Saton päähän tuo auto. Odotamme tietysti tietoa. Luonnollisesti helpottavaa versiota tästä asiasta. Sato oli nimittäin aivan liikkumatta siellä autossa. Toivotaan, että kaikki on kunnossa. Ehkä se, no tästä sitä ei näe. Tästä sitä ei näe. Trulli tulee varikolle, mutta se nyt on aivan, aivan sivuseikka, ketä tuolla varikolla käy ja sieltä menee ulos. Se ei tässä vaiheessa ole kilpailussa todellakaan se, mikä kiinnostaa.